Tervehdys! Näinä päivinä on suorastaan pakko päivystää täällä Presidentinlinnan edustalla ihan siltä varulta, jos täällä sittenkin olisi jonkinmoiset syntymäpäiväbileet. Nimittäin tasavallan presidentti Sauli Niinistö täytti torstaina 75 vuotta ja eihän sitä koskaan tiedä. Tosin Niinistöhän on tunnetusti jo sanonut tai luvannutkin oikeastaan, että sunnuntaina sitten juhlitaan tämmöisellä kävelytempauksella ja pidetään hyvää huolta Helsingissä iltapäivällä Töölönlahden ympäristössä. Mutta varmaan tähän saa hengessä mukana osallistua kaikkialla muuallakin Suomessa. Ja sitten ei kai se aikakaan ole niin kelloon hakattu, että voidaan sitä hengessä mukana olla myöhemminkin syksyllä. Muistatteko vielä muuten mitä armoitettu pilapiirtäjä Kari Suomalainen lohkaisi Helsingin Sanomissa, kun tasavallan presidentti Urho Kekkonen täytti 75. No, Karin piirustuksessa kello soi ja Kekkonen huomasi, että herranjestä, varttia vaille 100. Aurinko paistaa, mutta politiikan syksy se vaan käynnistyy ja syksyn merkkejä oli siinäkin, että eduskunnan metsästyskerho kävi metsästys syksyn kunniaksi kaatamassa Kuhmossa pienen karhun ja pani siitä sitten kaatokuvan maailmalle julki ja siitähän seurasi sitten semmoinen älämölö, että kuuleman mukaan eduskunnan metsästyskerho harkitsee nyt palaamista ydinosaamisalueelle ja kaataa vastedes isoja karhuja Helsingin ydinkeskustassa, kuten tavallisestikin. No, politiikan syksyyn kuuluu se, että eduskunta pääsee heti kokoonnuttuaan äänestämään ainakin valtiovarainministeri Riikka Purran ja elinkeinoministeri Ville Rydmanin luottamuksesta ja koko hallituksen luottamuksesta eduskunta pääsee äänestämään sen jälkeen, kun hallitus antaa eduskunnalle yhdenvertaisuus- tai rasismitiedonannon. Ja tämän tiedonantokeskustelun päätteeksi sitten mielenkiinto kohdistuu muun muassa siihen, tukeeko keskusta hallitusta, kuten se on jo väläyttänyt, jos tiedonanto sitä tyydyttää. Ja onpa keskusta väläyttänyt sitäkin, että se saattaa tukea hallitusta myös työelämäuudistuksessa, jos ne sitä miellyttävät. Ja siinä mielessä mielenkiintoinen syksy on luvassa. Satutteko tietämään, kuka on Francis Fukuyama? Tämä yhdysvaltalainen filosofi kirjoitti 30 vuotta sitten kirjan nimeltä Historian loppu. Kun siihen liberaalidemokratian voittoon, ikään kuin kommunismin luhistumisen jälkeen, historia päättyi. No, Fukuyama on itsekin myöntänyt jo moneen kertaan olleensa väärässä, sillä onhan tässä nyt jotain sentään 30 vuoteen tapahtunut. Tälläkin viikolla esimerkiksi Yhdysvaltain entisestä presidentistä julkaistiin pidätyskuva georgialaisesta poliisivankilasta ja Venäjällä kuin sattumalta vallankaappausta yrittäneen kokin lentokone murskautui maahan, että jonkinmoista tapahtumaa tässä on ollut. No, Venäjällä on muutenkin ollut näitä koneiden kanssa vastoin käymisiä, nimittäin Venäjän luotain törmäsi kuuhun ja murskautui sekin, mutta tämähän on tietysti venäläisten lohdutukseksi sanottava, että se sentään osui kohteeseen. Näin ei ihan aina ollut, mutta kun intialaiset samaan aikaan onnistuivat oman luotaimensa laskemaan pehmeästi kuun pinnalle, niin kyllä kai peli on nyt Intialle vähintään 6-0, varsinkin kun intialaiset onnistuivat laskeutumaan sinne kuun pimeälle puolelle, jota tunnetusti suomalaisen elokuvan mukaan hallitsevat kuunatsit.